ministeriön ja terveydenhuollon standille. Jussi Sanen, erikoistutkija. Siis on vieressä. Otatte nyt meille tämmöisen aika vännän otsikon. Onko Hyttynen maailman vaarallisin eläin? Minkä kannan on? Joo, sanoisin, että kyllä ei. Eli jos ajatellaan Hyttystä, niin se nyt ei ole vaarallinen eläin siinä mielessä, että purema ei tapa. Mutta Hytty sitten kantaa, sitten eri lajit kantaa hyvin monenlaisia tauteja, jotka sitten ovat vaarallisia. Tauteja, kuten dengeä, sikavirusia, keltakuume, epäneintekaliitti, malaria. Tuossa noin tauteja. Sika on tuossa vasta ehkä kärjessä sikäli, että se on herättänyt paljon huomioon keskustelua. Mikä sen tilanne on? Joo, tosiaan viime vuoden aikana oikeastaan sika nousi otsikoihin lähinnä sen takia, että uutena viruksena uudella alueella, tai oikeastaan pantavirus on uudella alueella Latinalaisessa Amerikassa, niin levisi aika nopeasti eri alueille siellä. Ja siellä sitten todettiin yhteys tämmöisen sikien kehityshäiriöihin. Ja tästä syystä sitten niin alettiin tosiaan paneutua ja meilläkin tuli sitten erilaisia suosituksia liittyen matkustamiseen näille alueille. Tällä hetkellä sika-tilanne siellä päin maailmaa Amerikassa, Väli-Amerikassa on pikkasen rauhoittunut siitä, mitä se oli jokin aikaa sitten. Eli useassa maassa nähdään semmoinen epidemian laantuminen, mutta kyllä ne riskit siellä vielä ovat. Vähän riippuu sitten missä päin. Ja sika-lehti myös Kainassa. Joo, eli tosiaan tämä virus on ollut pitkään jo tiedossa ja tästä ei oikeastaan niin paljon puhuttu, kun yleisesti on kyseessä hyvin lievä tauti. Iso osa ei saa mitään aineita, ei ole saanut niin tämmöisiä flunssatapaisia pieniä oireita. Ja virus on esiintynyt Aasiassa vuosikymmeniä, mutta ei ole siellä aiheuttanut mitään ongelmia. Nämä ongelmat täältä sitten vasta tuli esiin viime vuonna, kun ollaan lähdössä Amerikassa Brasiliassa. Aasiassa tällä hetkellä tilanne on se, että useassa maassa sikaa on, mutta ei sanotusti epideemisenä, eli riskit on siinä mielessä pieniä. Nostan viruksesta, mitä mainitsin, dengue tai sitten keltakuumeella on paljon pahempia lehtoviruksia. Joo, eli dengue on ilman muuta näistä kaikista, mitä mainitsin. Malaria on sitten oma kapitteellinsa, että tässä on tuo siitä. Siihen palataan myöhemmin siinä, kyllä näin on. Mutta dengue on näissä sitten kyllä yleisesti se merkittävin tauti maailmassa. Usein 100 miljoonaa ihmistä sairastuu vuosittain dengueen ja noin 3 miljoonaa joutuu sairaalaan. Ja missä sitten onkin joka prosentti kuolee tähän tautiin, mutta tosiaan se hyvin laaja levinnyt. Sano vähän missä mennään. Dengue esiintyy siis Aasiassa, Amerikassa, Karibialla, Afrikassa. Ja Euroopassa on yksittäisiä tämmöisiä pienempiä epidemioita ollut, mutta Euroopan suhteen niin sinänsä sika, dengue, keltakuume. Aiheuttaako nämä niin ison riskin, että Jussi Sanen vaikuttaa vaikka sinun matkustamiseen? Joo. Eli jättäisikö matkustamatta vaikka Taimaaseen ja dengue-tautioon? En jättäisi. Vaikka nämä on tietysti tauteja, joita hyttyset levittää ja riskejä on aina olemassa, niin suhteessa kuitenkin muihin matkailuriskeihin niin riskit ei ole niin isoja. Ja ylipäätänsä kun matkustaa, niin ainahan on aina kaikkea voi tapahtua, mutta oikealla varautumisella ja suojautumisella näitä riskejä voi vaikuttaa. En jättäisi matkustamatta kuitenkaan. Mikä on oikea varautumista ja suojautumista? No, kun puhutaan näistä taudeista nyt, jota kummasta dengestä ja tsikasta, niin kaikki niin pätee se, että voidaan pyritään vähentämään sitä riskiä oikealla suojatuksella hyppysipistolla, eli valtuutuksella ja erilaisilla karkotteilla. Ja ihan silläkin, että mihin aikaan päivässä liikutaan, missä päin, niin nämä hyppyslajit, jotka levittävät sikaa dengeitä, ja jota kummetta niitä juomaan pureihmisiä päiväsaikaan, etenkin aamulla ja sitten juuri hämärää, eli silläkin tavalla voidaan vaikuttaa omalla käyttäytymisellä pitkäsi tämä riski. Kieltä kuulet vastaan siis rokote. Eli kun matkustaa alueelle, sikäli kun riski on olemassa ja rokote kautta.
mutta Englannista ei ole matkailijoita. Englannista ei ole matkailijoita, on varmaan äsken kehitetty rokotet Englannin vastaan, mutta se on semmoinen, joka ei vielä sovellu matkailijoille, eli sen teho ei ole kovin hyvä. Ja sitten on se on työn alla ja mahdollisesti on niin pois päästä on saatavilla, mutta sekin on tietysti kysymys siitä, että ketkä kuuluu riskiryhmään, ketkä se tulisi ottaa ihan perusterveet ihmiset, jotka eivät ole raiskaan, niin ei tästä varmastikaan ole hyödyntä. Sanotaan näin, että ei ole isompaa syytä ostaa rokotteita. Mainitsit kartoitteet. Ihan kuin tämä kotimainen offi on siellä, eikä te huita? Joo, eli tarkoitettu erilaisia, niin se erilaisia kemikaaleja vaikuttavia aineita. Yksi on tämmöinen EEET, jota esiintyy olevassa kotimaisissa oppeissa, joita käytetään sitten sekä nykyisiä että pulkkeja vastaan. Ja se oikeastaan se iso ero niissä sitten on se määrä, miten paljon kemikaaleja siellä on. Jos on tämmöinen oppi, jossa on 20-30% pitoisuus, niin sitä pidetään semmoisena tehokkaana, kun sitä muistaa laittaa tarpeeksi usein paljon iholle esimerkiksi. Niin siinä tärkeintä juuri on muistaa se, että sitä ei laita vain kerran päivässä, vaan laittaa useammat kerran, että teho pysyy. Nämä ei kokonaan riskiä vie pois, mutta tämä onkin vähentää sitä. Mennä oli se, että yksi ykköslaji, joka levittää tsikaa, demoneita tai keltakunnetta, niin silenteleekin sitten vähän eri aikaa kuin tämä malaria. Joo, juuri näin. Eli malarian kohdallahan riski nimenomaan yöllä nukuttaessa, mutta pitäisi käyttää paljon tämmöisiä verkkoja, joilla nukutaan. Mutta tämä keltakuuma hyttynen ja on jossain määrin tämä tiikeri hyttynen, jotka näitä sikaidenkoja keltakuumetta levittää, niin ne on nimenomaan päivässä aika aktiivisia. Ja silloin se riski on suuri. Aamu ja iltana näissä. Etenkin aamu, siinä auringonlaskun jälkeen ja auringonlaskun jälkeen, eikä se semmoinen huippu. Kyllä ei ole sairaan pistänyt yleisesti. Mutta nyt tähän alkuperäiseen kysymykseen. Me ollaan kaadettu tässä pitkät tovit. Joo. Onko hyppinen maailman vaarallista tänään? No, kyllä mä sanoisin, että se on. Ja Suomesta löytyy hyvä kilpailijakuntista. Joo, toki siis tähän vaihtelee, mistä mä vaan puhutaan. Että kaikki hyppiseen voi tähän kategoriaan laittaa, mutta Suomessa puhutaan, että on punkkivaarallisen eläin ja kaikki voi ajatella, että punkki puremasta saattaa sitten tulla talteen, jotka on vaarallisia. Mutta maailmalla on erilaisia ristiä, mutta minkä suuntaan tänne se tarkoittaa, että matkustaisi? Ei missään tapauksessa. Matkustaminen kannattaa aina ja kun muistaa sitten ottaa huomioon, että ei pelkästään nämä taudit, mutta muutkin taudit ja riskit liikenteet ja niin edelleen. Kun osaa suojaa, se on oikein varautua, niin